Kärpät puolestaan sijoittui viime kaudella sarjassa 9. sijalle. JYP on pelannut 5 kautta putkeen välierissä. Sen sijaan Kärpillä viime kaudet ovat olleet vaikeat. Huml, Kärpät saa kuvion kuntoon. Lehtonen odottelee koko ajan viivan tuntumassa. Huml kiekossa, Aaltonen odottelee vasemmalla puolellaan. Joko lähtee Lehtosen laukaus, kyllä lähtee maaliin! Upea maali! Mikko Lehtosen laukaus vie Kärpät tässä ottelussa johtoon aikaan 3-0-7. Tätä hurjaa tykkiä on nähty useana vuotena. Saa jatkettua kiekko keskialueelle ja vauhdilla tulee Aaltonen 2-1, kun JYP-pelaajat kompuroivat. Aaltonen, Huml, heikko syöttö Aaltoselta, mutta seuraava jatko Kemppainen ei saa viimeisteltyä maalia Kärpille. Ja Aaltonen ottaa puolestaan nyt rangaistuksen. Hän töytäisee Erik Perrinin kumoon ja lähtee iskunolle oikealla puoliskolla. Hakee koko ajan vapaata tilaa. Viukkola Huml menee maalin eteen, pääsee parikin kertaa yrittämään. Ja nyt on peli syytä viheltää poikki. Aika myöhässä oli JYP-pelaaja tuohon tilanteeseen tulossa, kun Huml pääsee itse omaa paluukiekkoaan yrittämään. Nyt ei ollut äijämäisyyttä JYP-pelaajilla oman maalin edustalla. Aaltonen nyt on vähän sekavan näköistä. Aaltonen hallitsee kiekon ja pystyy hienosti suojaamaan. Pelaa eteenpäin laidan kautta Kemppaiselle. Junttila hyökkäys. On paikka Kemppaisella. Kemppainen kaventaa keskustaa. Tarkki vastassa. Kemppainen uljuttaa. Rynnäs torjuu suoraan etensä. Louhivaara jatkaa. Ja seuraava jatko tulee. Antti Jaatinen ei mahdu kokoonpanoon tähän liiga-avaukseen ja sama on tilanne myöskin Jonne Virtasella. Miika Lahti tasoittaa pelin. 1-1 yksilösuorituksella Miika Lahti pysäyttää kellot aikaa 38-45. JYPille ansaittu maali tämän erään pelin kulkuun nähden. JYP on pystynyt pistämään painetta koko ajan Kärppä-alueelle, mutta nyt vasta ensimmäistä kertaa Jussi Rynnäs on yllätetty. Donskoi Kähkönen kaksikko tulee ja Donskoi läpi ajossa, mutta ei onnistu viimeistelemään maalia. Donskoi on ollut erittäin pirteällä pelipäällä. Siinä oli tuulen nopea tulo Kärppä kaksikolta oman pään aloituksen. Edessä Perriin poikkikentän Nenoselle. Luoma lähtee keskikaistalta hyökkäykseen mukaan. Tekee takakierron. Perriin olisi aivan vapaana, mutta ei saa Luoma sinne syöttöä vaikka yrittää. Väkevästi hyökkäyskulmassa. Kukkonen yrittää ratkaisua Junttilan paikkaan tässä ja Huml ohjaa Kärpät johtoon. 6 minuuttia ennen varsinaisen peliajan päättymistä. Tuppurainen ei tule maalivahti vielä pois. Nyt lähtee Tarkki maaliltaan. Kiekko Ramsi Apinilla loistosieltä Tuppurainen. Maali! 2-2. JYP tulee ylivoimalla ilman maalivahtia tasoihin. Tasoitusmaalin tekijänä Jani Tuppurainen, joka saa aivan huikean passin Ramsi Apinilla. Maailmanmestari pyörällä lähtee vähän hiljaisemmalla vauhdilla kuin Tuppurainen ja harhauttaa hienosti. Tarkki on höpläytetty tässä kohtaa. Mika Pyörälä vie voittomaali kilpailussa. Kärpät 1-0 johtoon toisen parin aloittajana.